Pimpeli. Yrittäkö minun metästä vittu? Homo saat. Onks sä vielä näyttäkään? Juoksen, minä juoksen täällä vittu ressinä saa. Mä oon täs Wonder Roomin vieras. Koitan kattoo jos mä löytäis sen yhden jätkän. Vittu, kokeillaan osuuksi. Juoksen ihan suoraan linjaa vittu. Joo, tossa on nakan. Ei, on SKS. Ihan vieras vittu. Mitä se jätkä lähti juokseen? Ampuu mua koko ajan. Juokse mun perässä tossa vittu vieras. No ei se mitään. Kokeillaan saaks mua tapettua. Ei se osu vittu. Juokse tuohon mettään tai tuon buskan taakse. Kui vittu mun vieras vai? Tule ampumaan! Kuoli. Welcome to a hardcore motherfucker! Kuoli.